Päivä 4. Dopamiinipaastossa. Voin sanoa, että ei tää niinku helppoa missään nimessä ole. Vaan jos on niinku jonkun kanssa, niin sit sillä ei oikeastaan mitään merkitystä, että onko puhelinta vai ei. Mutta kun sä oot yksin himassa ja sulla ei ole mitään tekemistä, niin silloin se vaatii ihan sairaasta itse kurja, että ei niinku käyttäisi puhelinta tai kattoisi telkkaria tai näin. Että joo, helppoa tää ei oo. Nythän Jarkko ja sen tytär on täällä ollut, niin ne on vienyt kaiken mun huomion. Mut nyt jälleen kerran mä oon yksin, niin viikkasin kaikki mun vaatteet. Mä oon järjestellyt paikkoja. Joo. Ja niinku, ei tää dopamiinipaasto oo mitenkään niinku täydellinen. Se esimerkiksi just, että kyllähän mä saan niinku dopamiinia siitä, kun mä kuvaan. Koska tää on mulle niinku mielekästä puuhaa. Mutta esimerkiksi editoiminen, niin se ei ole mielekästä puuhaa. Mutta siitä mä saan taas sen dopamiinin, kun mä painan sen niinku upload ja julkaise. Että siitä tulee se, niinku, että jes, sain taas aikaiseksi jotain. Mutta sitten esimerkiksi yksi tosi haitallinen asia, mikä mulla on, niin mä saatan jäädä päivittelemään niin kuin mun YouTube Creator Studio, mistä mä näen niin koko ajan kaikki kommentit ja tilaajamäärät ja niin kuin arvioin mun tuloista ja niin kuin näin. Ja sit mä saatan, niin kuin, mä en siis nyt tehnyt sitä, mutta mä niin kuin jään sitä päivittelemään. Ja se on todella haitallista. Niin kuin, se tuo mulle vaan oikeastaan paskaa oloa koko ajan. Et se on ollut tosi silleen niin kuin helpottavaa, että on vaan niin kuin editoinut ihan saatanan täysiä ja sit vaan julkaissu ja sit vaan kone kiinni ja sitten ei ole jäänyt niin kuin päivittelemään niitä statistiikkoja siellä, koska it's not good for my mental health. Ja sit mä aluksi mietin kanssa sitä, että mä olisin niin kuin kuvannut oikeastaan silleen 7 päivää putkeen, että mä en olisi ollenkaan uploadannut mitään, että mulla olisi ollut oikeasti niin kuin yhtään tarvetta olla netissä ja koneella ja näin. Mut oikeesti vlogien tekeminen ja niiden editoiminen on helvetin raskasta. Ja jos mä 7 päivän edestä alan käymään läpi materiaaleja, niin mulla kestää ainakin 3-4 päivää ennen kuin se video olisi valmis. Et mieluummin mä teen tämmösiä vähän lyhyempiä niin kuin päivittäin. Tai mä nyt en tiedä, haluanko mä viikonloppuna tehdä ihan päivittäin näitä. Kun huomenna on mun pikkusiskon synttärit, niin jaksaks mä sit siellä olla kamera kädessä, en mä tiedä. Mut joo. Mieluummin monta lyhyttä kuin yksi pitkä. Se työmäärä on niin kuin paljon mukavempi silloin. Mulla on esimerkiksi monta semmoista lomavlogia jäänyt ihan kokonaan editoimatta, kun mä oon koko loman ajan silleen niin kuin kuvannut ja sitten tullut takaisin Suomeen ja sitten pitänyt käydä läpi silleen 40 tuntia materiaalia ja ollut silleen, että mä en jaksa ihan sama. Next. Mut joo, semmoinen aamun avautuminen. Nyt on kyllä tosi nätti sää. Tiedätkö, mitä aion seuraavaksi tehdä? Hohohoho! Mennä uimaan tietenkin! Siis avantouinnista tulee aina niin hyvä fiilis. Siis mä en enää niinku tunne semmoista samanlaista endorfiiniryöppöä, semmoista niinku oh fucking yeah, mahtavaa. Se oli silloin ihan ekoilla kerroilla, kun kävi, niin tuli oikeesti semmoinen fucking superhuman fiilis. Niin, no nyt ei enää tuu sitä, kun on niinku tottunut tohon jo, mut siis nyt tää onkin enemmän semmoista niinku, että jos on surullinen, niin ei ole enää sen jälkeen surullinen. Toki se superhuman fiilis, niin kuin mikä tuli silloin ekoa kertoja, niin se on vähän semmoinen, että se ei tule semmoisena boostina silleen wow jee, yeah! Vaan se on vähän niin kuin koko ajan päällä sitten, kun käy uimassa kylmässä. Että jos sä aloitat aamun kylmää altistamisella, niin se on oikeastaan se vaikein asia, mitä sä joudut sen päivän aikana tekemään. Mieti nyt, että sä jäädytät itses ihan totaalisesti. Niin jos sen asian tekee heti ekana, kun herää, niin loppupäivän päätökset ja tehtävät, niin ne ei tunnu läheskään niin hankalilta. Niin.
menen, koska sitten tulee oikeasti semmoinen superhuman fiilis, että mä pystyn ihan mihin tahansa, jos mä oikeasti pystyn mennä jääkylmään mereen, niin kyllä mä nyt pystyn muutaman laskun maksamaan ja menemään salille ja mitä vaikeuksia ihmisillä nyt yleensä onkaan. Olen saapunut kaaukseen nimeltä oma toimistoni, la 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 la. Mä ajattelin, että mä olisin siivonnut täällä. Mutta heti kun mä aloitin tämän siivoamisen, niin mä en enää halunnutkaan siivota. Onks kenellekään koskaan käynyt noin? Että on silleen, että jes, nyt mä hoidan tämän, niin sitten heti kun se alkaa, niin on silleen, että en mä pysty tähän. Sotkun mä kyllä sain tähän aikaiseksi, että joo. Sitten mun mielestä olisi ollut ihan reilua, että niin kun se välittäjä, joka mulle hankki tämän työhuoneen, niin että se olisi kertonut, että täällä työhuoneessa harjoitetaan remonttia koko fucking kesä. Täällä porataan ja hakataan ja naulataan niin kuin ihan koko ajan. Tämä on niin kuin yllättävää, että just nyt ei kuulu semmoinen helvetillinen poran ääni, kun se on täällä kyllä kuulunut hyvin kauan jo. Mut ei joo. Mä nyt ajattelin, että kun täältä mun tämän rylläkän keskeltä löytyy kaikkea mukavaa, niin mä löysin täältä myös mun ikivanhat tarot-kortit ja tämän tarot-tulkitsija-asian. Niin nyt katsotaan. Nyt katsotaan, että mitä mulle oikeesti kuuluu. Mä en ole vielä ihan hirveän hyvä tässä näin, tai en mä oikeastaan ole ollenkaan hyvä tässä näin. Otetaan tää 3 kortin pöytä. Lät tilauksen lähimenneisyydestä tulevaisuuteen yleensä suunnilleen kuukauden ajalta. Voit tosin tarkentaa mielessäsi, haluatko ajanjakson... Okei, hyvä. Nämä on hankittu suomalaisesta kirjakaupasta nämä kortit. Ja voin sanoa, että nämä on niin huonoa laatua kuin olla. Ja voi nämä, niin kuin, nämä repeilee koko ajan. Ja nyt täällä porataan. Voi perse. Oikeesti. Mun mielestä poraaminen pitäisi hoitaa tyyliin yöllä. Kukaan ei ole täällä toimistolla silloin. No niin. Miltä minun menneisyys kuukauden takaa on näyttänyt? Tuli käänteinen maljojen ritari. Käänteinen. Eli miltä se on siis näyttänyt? Villit tunteet, jota ilmentää luultavasti joku oikukas tai kateellinen hypäten päätelmiin ja toimien harkitsemattomasti. Hän saattaa olla petollinen tai kenties rakastettu, jonka mielenkiinto häilyy ja joka teeskentelee tunteita, joita ei todellisuudessa ole. Myönteinen tilanne kääntyy huonoon suuntaan. Helvetin nakutus nyt ihan oikeesti. Mä en pysty katsoa mun menneisyyteen, kun täällä nakuttaa näin paljon. Mä en osaa tulkita tätä. No ehkä mä osaan tulkita sitä paremmin, kun mä näen nyt nykyhetken. Oi, tuli voima. Voima. Hallitsija, leijona. Arvatkaa, mikä mä oon horoskoopiltani. Leijona. Tämähän on ihan meikäläinen. Suora merkitys. Fyysisen voiman esittäminen tai rohkeuden ilmentymä. Yleensä tämä ilmaisee voittoa tai vastustajan päihittämistä. Kyseessä voi olla negatiivisen asenteen, työesteen tai sairauden voittaminen. Eli, nyt kun me ajatellaan tätä, niin mulla on ollut täällä vähän jotain vinksahtaneita niinku fiiliksiä, vähän ollut silleen, että niinku, et mitä helvettiä mä teen, onks mä katkera, onks mä vihanen, onks mun ympärillä huonoja energioita. Ja nyt tällä hetkellä me eletään siinä, että minä taistelen noita energioita vastaan ja mä pystyn niinku länkkäämään ne. Niinku. Mä pystyn tälleen näin fucking tappamaan ne huonot energiat. Kyllä mä näen, että mä niinku taistelen itseäni vastaan tässä. Ja nyt niinku ollaan voiton puolella. Joo, katsotaan sitten tulevaisuus. Miekkojen ässä. Odotettavissa on mielen selkeys, joka ilmenee keksintönä tai läpimurtona. Vältä silti käyttämästä liikaa tätä uutta voimaa tai vaikuttamista kylmältä. Koska tämä on henkisen maailman lähtöpiste, näköpiirissä voi olla uusi opintojakso tai pätevöityminen. Siis nyt asiasta ihan kukkaruukkuun. Mä kysyin siltä välittäjältä myös, kun me käytiin katsomassa tätä toimistoa, että tuleekohan täällä kesällä kuuma? Et kun kuitenkin aurinko paistaa tuosta ikkunasta sisään niin kuin koko päivän, niin se vaan, ei tuu, ei muuten tuu. Täällä on vähintään 50 astetta lämmin tällä hetkellä. Et niin kuin siis älkää luottako välittäjiin.
muutenkin sit se sama välittäjä lähetti silloin, muistatteko te, no jos et ole nähnyt sitä videoa, niin lyhyesti, se välittäjä lähetti mulle 9 aikaa aamulla viestin, että kylläpäs sinulla on seksikäs kuva täällä WhatsAppissa. Niinku, semmonen vanha setafabulation, lähettelee mulle tollasia niinku lähpuhviestejä ja valehtelee, että täällä ei mukaan ole lämmin. Ja ei kerro, että täällä aloitetaan helvetillinen remontti, joka kestää koko kesään. Tekis mieli ihan tosta syystä irtisanottaa koko toimisto. Mut joo. Palataan tähän mun tulevaisuuteen. Mä näkisin, että ihan hyvä ennustus. On ollut skeidaa, ollaan voittamassa se, ja tulevaisuudessa mä oon erittäin pätevä. Ehkä tää koko paska liittyy tähän mun nettiriippuvuuteen. Tai someriippuvuuteen. Mä oon kamppaillut paskan, mutta rakastetun asian kanssa. Nyt mulla on voima, kun mä taistelen sitä vastaan, enkä roiku siellä netissä. Ja nyt mä oon pätevöitynyt uuteen asiaan, kun mä oon huomannut, että maailmassa on paljon muutakin kuin TikTokit ja tubet. Mä sanon, että tästä tuli hyvä fiilis. Mä oon muutamia kertoja ostanut vaan siksi, koska TikTokissa joku on sanonut, että vitsi, tää tuoksuu hyvältä. Ostin kerran Ariana Granden tällaisen hajuveden. Ei tää mun mielestä ole hyvä. Ei kannata ostaa hajuvesiä vaan niinku jonkun suosituksen perusteella, että kannattaa itse mennä haistelemaan. Ui, täällä on mun kristalli. Tän pitäisi suodattaa kaikki bullshitti mun elämästä pois. Tuolla Eerikin kadulla on aika kiva semmonen kivikauppa. Niin mä käytiin siellä mun kaverin kanssa joskus aikoja sitten. Siellä mä iskin silmäni heti tähän näin, mutta sitten mä vielä pyörin siellä ja tälleen näin. Ja sitten mä mietin vaan ääneen, että minkäköhän mä kiven mä nyt sitten ostan. Niin sitten se myyjä oli silleen, että sinä olet nähnyt jo sen kiven, jonka sinä tarvitset. Ja sitten se on molemmat silleen, että ai oliko se toi kaalakortos vai sitten se on vaan silleen joo. Sitten se otti semmoisen metallihäkkyrän. Ja niin kun laittoi tämän pöydälle, ja sitten se otti semmoisen ihme metallihäkkyrän, ja sitten se laski siinä jonkun jutun, ja sitten se alkoi kertoa mulle mun elämästä semmoisia asioita, jotka piti kaikki paikkaansa, ja sitten mä aloin itkeä siellä kaupassa. Tässä on kirja, jonka mun pitäisi lukea kans loppuun. Kvanttikenttään astuminen. Kyllä mä oon yli puolet tästä lukenut, mutta aina se kiinnostus sitten vaan jossain kohtaa lopahtaa. Ehkä mä siivoon täällä joskus toiste. Sitten kun mulla on oikeasti siivousfiilis. Ja jos olette miettinyt, että olikohan se Irene ruma pienenä? Oliko se semmoinen ruma lapsi, niin... En ollut. En kyllä ollut. Olin aika komea pikkuvauva. Tämä on syyskuussa 93. Olen vuotiainen. Löysin hirveellä ja valokuvia täältä. Oikeesti täällä on niin random tavaraa. Miksi mä oon roudannut tänne tällaista random tavaraa? Sitten mulla on täällä tämmönen kusinäytepurkki. Sitten jos sinulla on finnejä esim. Selässä tai perskannikoissa tai ihan missä tahansa, niin tää on tosi hyvää siihen. Ei kuulkaa, ei tästä tuu mitään. En mä jaksa, tää on ihan hirveetä. Eli olen saapunut Snuikeron luokse. Viettää Snuikeron syntymäpäivää. Pikku update. Matkalla mä hävitin mun lompakon. Matkalla mä tuhosin yhden perkeleen kakun. Joudun ostaa uuden kakun. Mitä? Siis mä kävinkö töössä? Täällä on kaksi kakkua! Mut mä kerron tää tarinan teille. Mitä? Mä kävinkö töössä, ostin ihanan lemon meringue pie. Mä ajattelin, että koska se on ollut tää trendi tässä viime aikoina, mä ajattelin, että mä ostan sellasen. Ja sit mä kävelin sen kakkukerran, sit tälleen horjahdin tälleen, mä sain vielä, en satuttanut itteeni tälleen näin. Mut sitten mä avasin sen paketin näin, niin se koko lemon meringue, se marenki olis laidannut siitä kakkun päältä pois. Ja mä olin ihan, vittu, no. Yritin skuuppaa sitä takaisin, mutta ei se ollut enää nätti. Joten lähdin uudestaan kiuppaan. En kehannut mennä samaan katoon, koska kukaan nyt syö kaksi kakkuu per päivä. Menin toiseen katoon ja sillä välin mä hävitin mun perkeleen lompakon. Ja ei ole puhelinta, en voi kuolettaa niitä perkeleen kortteja, joten mä oon stressannut sitä nyt koko ajan, joten... Siis sulla ei ole puhelinta niinku... Ei mulla ollut puhelinta pitkiä aikoihin.
Ja sitten, koska... Sä et nyt tiedä nyt, missä on sun lompakko. En, mutta mä oon hävittänyt sen niin monta kertaa, I trust the process, se tulee takaisin. Se siis tulee tämä takaisin. On meidän likkojen tällainen niinku... mikä on se? Tämä on meidän likkojen... Sä nyt tiedät, mitä tarvitaan, sellainen niinku... Ei kirous, vaan se parempi osuus. Kirous. Vittu noin sun kulmikset näyttää hyvältä. Ei oo... Blessing. Niin. Blessing. Mikä? Tää on meidän sisarusten tällainen niinku blessing. Aina kun me kadotetaan jotain, se tulee takaisin. Joten tää, että tän lompakko on kadonnut, se ei tarkoita yhtään mitään. Mä viimeksi hävitin täällä kadulla mun lompakon, kun mä tein pikku ukemin tonne. Teinkö mä kärrypyörän vai hyppäsin päädellä? Sä hyppäsit päädellä lumeen. Niin sit se hävisi siinä matkan varrella. Ja siis mä kadotin viime viikonloppuna mun avaimet. Mä soitin kaikki mestot läpi, missä mä oon käynyt, että onko siellä tällaisia avaimia. Kaikki on siellä, nope, ei oo. Ja sitten ne löytyi. Mä avaan tän. Ne löytyi mun täällä on avattuja. Ne löytyy yhden takin taskusta, mitä mä en ois ollut käyttänyt. Ootsä pistänyt ne silleen jemmaan? Ilmeisesti, mutta kaikki tulee aina takaisin. Mistä mä löytän pullon suusta? Sitten mä ostin kakun. Tää mätsää niinku mun mekkoon tosi kivasti. Tää on... lime juustokakku näyttää. Lime juustokakku gatoosta. Mut sitten... Kulta se on kulta. Se on gâteau eikä gâteau. Gâteau. Ja sit mä ajattelin, että kun kuitenkin toi on aika pieni kakko. Et eihän toi riitä mihinkään. Niin sit mä kävin vielä roundissa. Ja sitten... Etkä käy! Sit mä olin silleen, että länttää sinne jotain. Länttää. Mä en edes itse halua nähdä, mitä siellä on. Siis mä en oo koskaan käynyt siellä. Siis viimeksi tänään näytin Nikolle, hänen niminähän on Seppo Korjausmäki, niin mä näytin sille viimeksi tänään sille, että kato näitä roundin kuvia. Niin mä itekään tiedä, mitä tuolla on. Hui saatari! Näytä nyt tonnekin. Nää on vähän klöntsääntynyt, kun tulin junalla. Mitsi toinen, yksi näyttää, että siinä olisi lihaa vähän. Siinä on kinkkuananas. On. Kinkkuananas. Näyttää ihan just sellaiset. Näyttää kyllä kinkkuananas. Arvatkaa mitä Jarkko on hankkinut meille 22 kiloa. Hirven lihaa. Hevosta. Haluatteko sä nähdä, kun mä kokkaan hevosta? Nyt kaikki heppatit on silleen, no! Toini myös mukanani meidän Gran Canaria-reissulta drysekkiä. Rosé Henkel. Gran Canaria. Kanaria. Gran Canaria. Niin kuulemma Esa sanoi Gran Canaria. Vaan Gran Canaria. Mä sanon, että se on Gran Canaria. Sanoit, jaa, finlandssvenski. Kattokaa, miten masentuneen viestin Suvi on lähettänyt itselleen. Crappy birthday to me. Sitten tossa ollaan me. Helsinki drinkfestareilla. Bouncy ass hair. Tää on aika bouncy. Tuleeks tohon toi tota... Tiara tietenkin. Tiara sitten. Hei, missä se sun taulu on, joka on myynnissä? Täällä on maskarissa. No niin, nyt voidaan tehdä toinen myynti-ilmoitus siitä. Mä toisin, että sä teit myynti-ilmoitus. Niin mä teinkin myynti-ilmoitus. Tässä on nyt se taulu, mistä mä puhuin viime videolla. Tää pitäisi olla paremmin valo, niin tää näyttäis paremmalta. Mutta jos ollaan tarkkoja, niin täällä on pikku aliens and shit. Tää on aika hieno kyllä. Täällä on vaan huono valo. Pitäis viedä studioon tää koko tiulu. Että halvalla lähtee nyt laatua. Se ei todellakaan sano 50 lähes. Paljon se lähtee, tiukka hinta. Niin, lopeta se kuvaaminen. Sulkku, paljon se lähtee, tiukka hinta. Tiukka hinta on 300. Okei. Siis Solveig sanoi, että sinun ja Nikon täytyy nyt kehitellä mulle nämä synttäribileet, että minä aion pestä käteni tästä asiasta ihan täysin. Ja sitten mä sanoin Nikolle sille, että meidän pitää hankkia skumpaa ja kakkua. Niin sitten Nikon sanoi, että hankitaan sille prinsessa kakku ja sitten me tehdään kalliomimosat sille. Eli kaljaa ja mehua sekaisin. Se olisi ollut hyvä idea, mutta se ei ollut näköjään hyvä idea. Siis kalliomimosat ja pakastekakku.
Jos Niko olisi oikeasti tuonut tänne kalliomimosaa, eli kaljaa ja appelsiinimehua ja prinsessakakun, mä olisin ollut niin suuttunut, niin suuttunut koko päivän. Mä en usko. Usko pois, baby. Mä en usko. Mä sanoin, että tässä noikku ei kyllä. Usko. Niin, mutta mä en usko, että jos sille olisi tapahtunut, sä olisit vihanen. Usko pois, olisin ollut vihanen. Aha, okei. Okay. No, no joke, baby, okay. No joke. Mut kattokaa, kuinka bouncy ass hair. Noni! No missä ne? Wooo! Älkää! Joku tos nyt ei toimi. Onko se tää kruunu? Eikö se on tää kruunu tai pompula? Jompikumpi pitäis ottaa pois. Siinä on kaksi niinku torta nytte. Onko se pimpula? No mä sanon, se pimpula vittuu. No, pimpula semmoseks pieni. Kokeilla uudestaan ja silloin teillä on paremmat woot niinku, sitten. Toi, ei se ollut vuoamisen arvoinen nyt, kun toi teillä pimpula on, oli siinä. On paremmat woot sitten kohta. Joo. Tässä meni kolma. Älkää oikeesti mun vuoksi hurjatko. Älkää jätkät oikeesti. Ai, nyt tuli taputukset. Oikein, no seisomaan. Ei saatani, no. Sä oot nuori tullut 10 vuotta. Mitä? Mitä? Mä oon nuoritunut 10 vuotta. Niin mitä nuoritunut? Niin mun mielestä oli kohtelijaisuus. Mitä helvettiä? How dare you? Ai, mä oon 19-vuotiaan näköinen nyt vai? No mitä helvettiä, eikö toi hyvä asia? Kyllä mä ainakin... Mä tykkään 19-vuotiaasta. Tykkäätkö? Vitu 40-vuotiaan jätkä tykkää 19-vuotiaasta. Tässä muuten on niitä kirjoja, mitä me luettiin silloin tota... No on itse asiassa uudet, mä oon ostanut noin kierrätyskeskuksesta. Voin sanoa, että toi... noin on kaikki hyvin. Noin on kaikki hyviä. Tota Suomen pornokirjaa mä en oo lukenut kyllä. Mad Ventures, kansainvälinen seikkailu. Miksi on Mad Ventures, Turesin kirja? En minä tiedä. Mutta mä tykkäsin kyllä... ootko lukenut ton Mies, joka kuoli? Jarkko lukee sitä mulle iltapalaksi, mutta se on... Sillä ei oo toi niinkun... Eikö sillä ole The Voices down? Sillä ei oo The Voices, kun se... Nyt mä voin esitellä, miten Jarkko lukee kirja. Mä otan ton Mies, joka kuoli tosta ihan niinku for future reference. Se lukee tälleen. Tiedän sanon nyökkään, mutta meistä kaikissa monta eri puolta niin kuin sienissä, upea päältä kaunis, tatti saattaa sisältää ihan matoinen haparousko taas ruma, mutta se toimiva ruoka siihen seurusteli jonkin aikaa Juhanan kanssa sen pesäpalloilijan silloin vielä, kun hän lopetti myös, me lopetimme. Kuulosti tosi mukavalta. Mitä tuossa sanottiin? Kun minä luen, niin se on tälleen, tiedän sanon nyökkään, mutta meissä kaikissa on niin monta eri puolta, niin kuin sienissä. Mutta palatakseni osa kakkoseen sun dopamiinidetoksia, niin dokkari esille. Sitten mä aloin miettiä, että eihän sitä nyt 10 vuotta ole, kun mä aloitin koulun 2013. Se oli 2016. Niin, mä aloitin koulun 2013 ja lopetin 2017. Niin. Se oli 2016. Niin, ettei sitä ole 10 vuotta. Ei joo. Niin. Mut 6. Mä muistan, että se on niin vitun kringe. Mä vaan hänettää, kun, niin, kun mä vaan muistan, että... Siis tässä nyt jo loppuu akku. Rakat hölmöt alamaiseni. Rakat hölmöt. Tämä mun digital detox on mennyt ihan päin helvettiä. Siis... No, turhaan mä teille alan valehtelemaan. Olen tuijottanut koko eilisen päivän Instagramia ja TikTokia ja YouTubea ja Disney Plussaa. En pystynyt olemaan viikkoa ilman mun typerää fucking kännykkää. Sulven synttäreiden aikana oli vielä ihan superhyvä fiilis tälle, ei ole puhelinta, jou, ei ole lompakkoa, jou. Mulla oli jopa kamera mukana siellä hienosta ravintolassa, missä me oltiin, mutta mä olin jotenkin niin in the moment, että mä en edes sielläkään, mulla ei edes käynyt mielessäkään, että tätä pitäisi kuvata jollain lailla. Niinku. Se oli vielä sitä aikaa, kun en ollut puhelimessani kiinni. Sitten tulee sunnuntai, ja sitten äiti tulee kylään, se on koko päivä mun kanssa täällä, no enpä tuijota silloin puhelinta.
Mut niinku, mä en oo saanut olla yksin oikeastaan juuri ollenkaan. Ja enkä mä valita, että se olisi niinku mikään problem. Mut silleen niinku, että kun mä jotenkin, kun mä aloitin tän videosarjan, mä kuvittelin, että mä oon koko ajan jossain semmosessa meditatiivisessa toisessa ulottuvuudessa ja vaan niinku menen syvälle itseeni ja niinku oikeesti löydän itsestäni uusia ulottuvuuksia ja löydän sisäisen rauhan ja niinku jienne. Mut kun totuus on se, että mä hengailen mun kavereiden kanssa, syön 1000 eri kakkua, seuraavan päivänä hirveä kakkustressi, sitten menen viettää synttereitä, juon kuohuviiniä, hengaan äitin kanssa, seuraavan päivänä kokonaan hengaan äitin kanssa, ja sitten sen jälkeen vielä kyseisen viikonlopun aikana, niin Jarkon tytär on tullut tänne näin, joten mun pitää senkin perässä juosta koko ajan. Niin eilen sitten, kun sain hetken olla yksin, niin tuijotin sitten New Girlit loppuun asti. Ja tässä niin kuin periaatteessa olisi tää päivä vielä tätä digital detoxia jäljellä. Niin kuin silleen, oikeestihan mä olin jo viime viikon maanan, siis oikeestihan mä oon 7 päivää ollut käytännössä ilman perkeleen sovelluksia. Se vaan niinku vetää mukanaan näin, mut silleen, sitten kun siitä on oikeesti silleen muutamia päivää erossa, niin on vaan silleen, että mitä mä oon tehnyt? Mitä mä oon oikeesti tehnyt omalla elämälläni? Et onks toi oikeesti sen arvosta? Et nyt kun mulla on kuitenkin ollut tätä, olihan mulla tässä vähän taukoa ja näin, niin en mä esimerkiksi nyt koe mitään tarvetta mennä takaisin puhelimeen, vaan mun ensimmäinen ajatus oli, että ting! Nyt mä haluan tehdä tämän videon loppuun, jee, duuni. Eikä silleen, haluan paeta maailmaa ja olla vaan itsekseni ja tuijotella, mitä kaikkea muut ihmiset ovat tehneet. Et kyllä toi tauko on tehnyt hyvää, mutta niin kuin mä olisin toivonut, että mä olisin saanut olla ihan yksin koko ajan. Parasta olisi ollut mennäkin metsään eräjormaantumaan viikoksi. Mä ajattelin, että mä vedän nyt kuitenkin kunnialla tämän päivän loppuun. Mutta rehellisyyden nimissä niin en ole tehnyt tätä ihan täydellisesti. Sen te tiedättekin! Mä oon just herännyt, niin ei sana kulje ihan täysin. Ja nukuin vielä kaiken lisäksi ihan huonosti. Mut hyvää alkanutta viikkoa teillekin, ei kai siinä mitään, rai, tiko, uusia pettymyksiä kohti, ei kai tässä sit mitään sen kummempaa.